No niin, tervetuloa Vellu TV:seen ja tiukan välieräkamppailun jälkimaininkeihin ja otetaan tästä kysymyksiä ja aloitetaan nyt sitten Passon sanojen mukaan ruumiillistumasta täältä ja kysytään, että mitkä mietteet illan pelistä? No, vähän vaikea tästä heti pelin jälkeen alkaa analysoimaan pitemmän, kun katsellaan mitä porukan kanssa nauhoja sun muuta, mutta kiihkeä vääntö, nämä on tällaisia. Pienet marginaalit ratkaisee, vähän hölmöiltiin jossain kohtaa ja ne ratkaisi tänään. Sitten mennään klassikin puolelle ja kysytään Korkki Korhoselta, että mikä on sun mietteet pelistä ja oliko jotain uutta juttua, mitä tän illan peliin haettiin, että 2 tappia oli alla ja selkä seinää vastaan ja pakko voitto. Jep, vähän oli uutta, mutta ei kerrota sitä tässä. Katsotaan, osaako Tommy ja kumppanit analysoida sitten, mitä se uusi asia oli. Mutta aloitettiin hienosti, eka erä hyvä, tokassa vähän jäähyltiin ja kaverilla on tosi hyvä YV ja iski tasoihin, mutta yleisöllähän tätä hommaa tehdään ja ihan tyhmää voittaa 2-numeroisella, kun voi voittaa tiukastikin. Ja mitä tuohon lopun tapahtumiin tulee, niin meitä syytetään hirveästi käskyttämistä ja kaikesta, mutta hyvin törkeästi Kohosen Mikko kyllä meni meidän pakin päälle kulmaan, että onneksi on videolla kaikki nämä jutut, niin sieltä voidaan katsella sitten, että ei olla sikalauma tässä pelissä mun mielestä. Sitten mennään tästä valmentajapuolelta ja kysytään Tommi Koposelta, että 2 voittoa alla ja tänään klassikilla pakkovoitto ja teillä mahdollisuus katkaista sarja ja tiukka peli, niin mitkä on sun mietteet pelistä? No niin kuin Tutsi sanoi, niin pienet marginaalit ja viimeksi täällä meille 5-4 nyt, klassikille 5-4, että varmaan nimenomaan tänäänkin niin lopputulosena se kertoo totuuden ja klassikko oli pitempiä pätkiä tässä pelissä niillä omilla vahvuuksillaan ja olihan siellä näkyvissä vähän erilaistakin klassikkia mitä aiemmin meitä vastaan, mutta ei mitään. Nyt jatketaan sitten perjantaina Seinäjoella. Sitten otetaan tästä naapurista Rei Backman ja kysytään Reiskan ajatukset pelistä ja siinä taisi varmaan jänskätäkin jossain vaiheessa. Niin, jänskätä, että on tässä kovemmissakin paikoissa oltu. Jep, ei mitään. Aika hyvä peli oli meiltä ja tuohon meidän 5-5 pelaamiseen, niin mä oon kyllä tämän päivän osalta niin kohtalaisen tyytyväinen, että varmaan siitä johtuen niin me oltiin tänään maalin verran parempi. Otetaan toinen kysymys vielä sitten. Mä en ole tällä kaudella vielä yhtään Classic-tappioa itse nähnyt ja toisessa erässä kävi jo mielessä semmoinen mahdollisuus, niin pitäisiköhän mun vallan ruveta pyöriin teidän mukana tuo vieraspeleissäkin, niin mennään maaliin asti. No jos se tästä on kiinni, niin mä luulen, että etupenkillä on tilaa, että ei muuta kuin reissuun mukaan perjantaina. Hyvä, Vellu TV kiittää ja päättää tähän.